tänään. Mä haluaisin ottaa naiskaa kiikekuvan oikeesti. Älä nyt se sopii hyvin. No. Tässä noin valot, kun on tuolla. Bro, saluit. Miten mä kuvailisin mun fiidi? Värikäs, selkeä. Mun seuraajat ei koskaan tiedä, mitä mä tuun julkaiseen. Mä pidän se tietynlaisena niin kuin mysteerinä. Kun mä en maalaa, mä en piirrä, niin mä en ole oikein musikaalinen. Niin. Ja sit mä haluun niin kuin tuoda jollain tavalla mun visioon. Ja nyt se saattaa olla tää kuva. Ja huomenna se saattaa olla joku muu, että mä rupen suunnittelemaan jotain. Se on vaan se mun juttu täällä, että miksi mä teen tätä. Ja siis mulla menee niinku kuva ottamiseen ja sitten se muokkaamiseen ja sitten että mä laitan niinku totta kai Instagramiin, siihen saattaa mennä oikeasti viikko. Mä oon tosi tarkka. Siis kaikki. Jollain tavalla niinku tyyli, että missä mä oon. Niinku tää tuoli saattaa inspiroida mua jollain tavalla. Tai siis nää kukat täällä tai tää maisema, mikä on vaikka mun takana. Niinku tälleen. Niitä on 3, ei ole enää 1, tiedätkö? Aivan. Se vaihtelee silleen. Tuo on vaan mennyt tähän, että se näyttää tuolta. Mä en tajunnut, että missä lähteessä meni tuohon. Mä vaan rupin lisäilemaan. Nyt mä tajusin, että mä oon niinku jäänyt jumiin tähän, että mun on pakko tehdä tää. Se vaan riippuu, miten kauan mä tätä jakson tehdä. Miksi valkoinen? Ai miksi valkoinen? Miksi ei vaikka tuolla punainen tai keltainen, mutta miksi valkoinen? Valkoinen on aina puhdas, se on aina uusi ja se on aina semmoinen fressi. Se on niinku, sitä on helppo muuttaa, se on helppo lisätä ja se on niinku semmoinen täydellinen pohja sille koko fiidille. Ja siksi valkoinen. Sä et ole Helsingistä päin, sä oot muuttanut Salosta. Joo. Miten se niinku, sä oot vaikuttanut sun näkemykseen, niinku tähän on iso kaupunki? No itse asiassa aika hyvä kysymys, koska silloin kun mä asuin Salossa, niin mä en löytänyt niin paljon inspiraatiota, koska mun ympärillä ei ollut niin paljon kaikkea kaunista ja vaaleaa. No metsää! Pelkkää vihreitä. Joten siksi mä ehkä fiilaankin nykyään pelkästään siitä valkoisesta. Mä muutin valkoiseen kotiin ja mä muutin valkoiseen vanhaan kotiin ja mä aloin fiilaa enemmän semmoisesta vanhasta ja tunteita herättävistä asioista. Mut siinä puuttuu semmoinen raikkaus ja vaaleus. Ja sen mä sain niinku täältä. Sä kännykäs koko ajan kiivaa, onko miten paljon se vie sun aikaa? No totta kai se vie mun aikaa, koska haluan mä panostaa siihen. Mä oon saanut siitä ihan superhyvän näköisen, niin miksi mä haluaisin heittää sitä hukkaa. Mä haluan muokata mun kuvat just niin kuin minä haluan. Niin kuin taiteena oikeastaan. Niin, ja siis mä katon asioita niin kuin taiteena. Et mulle niin kuin joku kuppialasi ei ole niin kuin vaan kuppialasi, vaan niissä on niin kuin sielu ja niissä on niin kuin jotain. Ja mä haluan niin kuin tuoda se esiin niitä kuvien kautta. Sun taas, mielipide ei rakennu pelkästään IG:n kautta. Ei. Mutta siis taas voi olla paljon niitä fiidejä, mistä mä vaan muuten fiilaan ja tykkään katsoa niitä kuvia. Ja silloin mulla on tärkeää se, että ne kuvat on silleen, mä tykkään sitä, että on niinku yhdenlaisia näin. Mutta ei tietenkään, se riippuu ihan ihmisistä siitä, kuka, niinku sitä, kuka sitä tekee ja miten se sen rakentaa ja miten se myös sitten antaa sen niinku meille ja miten se kirjoittaa. Se on kokonaisuus, koko fiidi. Se on elämä. Se on. Ei. No kiitos. Ota drinki tästä. Kiva, kiitos. Drinki. Eiköhän tullut kaikki.